Paavo Puutuottaja tässä moi ja tervetuloa pajalle. Tällä kertaa me suunnitellaan Rockbulletiin uusi lisävaruste, tai mitäs parannetaan vanhaa. Rockbulletilla ajellaan metsässä ja jotkut asiakkaat tykkää ajaa vähän ryteiköissä myöskin sille ja on tullut toivetta puskurille. Ensimmäinen, mä tein itse yhden puskuriversion, mikä on täällä alhaalla poikkeava putki, mutta sitten sen jälkeen on tullut, kun ajelee monttuisissa huonoissa maastoissa, niin se ottaa kiinni täältä, että tuli toiveeksi, että mä tekisin puskuri, mikä on täällä ylemmällä tasolla ja pohdin siinä, että se ei voisi kyllä monen muullekin asiakkaille sopia ihan hyvin, niin ei muuta kuin valmistamaan semmoista. Mä käytän menetelmänä CAD-avusteista 3D-mallinnusta. CAD on akronyymi sanalle Cardboard Aided Design, eli pahviavustettu mallinnus. Ja samoin tuo 3D-malli, kun tekee pahvista. Pahvi on siinä mielessä tosi näppärä, että saa heti tehtyä, tämä on tosi halpaa ja nopeata. Ei kannata piirtää hienoja CAD-kuvia, vaan vähän mallintaa ja tekee ronskimman version ja sitten sen jälkeen siitä onkin paljon nopeampi ja helpompi piirtää kuvat siistiksi. Mun pakko loppujen lopuksi taas piirtää ihan CADilläkin ne kuvat, koska muuten mä en saa tilattua niitä mun tavaratoimittajalta. Mä oon ajatellut, että mä teen tämän puskurin itse asiassa tuosta laserleikkattu levy, mikä sitten on taivutettu. Mä käytän myöskin putkilaaseria ja myöskin taivutettuja putkia, mutta niissä mulla on isommat ostomäärät yleensä. Ja aika paljon harvemmin ostan niitä. Laserleikattu levy mulle tulee vähän jatkuvasti. Tänään tuli viimeksi yksi satsi taas, niin sieltä saan helposti nopeasti täysin pienemmänkin erän. Koska ensimmäinen satsi menee aina pieleen. Siihen saattaa pystyä vähän pieniä muokkauksia, siitä saa tehtyä ja tulee toimiva. Tokasta tulee kohtuu hyvä ja kolmannesta versiosta yleensä tulee tosi hyvä. Ja ei pidä olla pettynyt, jos ekalla ei osu. Mä tässä alkuun pikkasen pahvilla mallintelen, että minkälainen voisi olla hyvä puskuri. Ja sen jälkeen mä teen pahvimallit, joten ei muuta kuin mallintelemaan. Se, minkä takia mä teen ensimmäisen version, mä teen tänne alas sen putken, johtuu siitä, että tämä konepeitto aukeaa tästä tänne päin. Joten jos tässä on edessään rauta, niin konepeitto ei saa auki ja ei saa tehtyä huoltoja. Joten täytyy saada nämä kaksi asiaa yhdisteltyä. Mulla on tässä ajatuksena sellainen, että mä teen tänne sivulle raudat. Täällä menee sellainen pystyrauta kanssa, että mä saan sinne. Ja sitten mun täytyy saada pikkasen, koska tää on aika ohutta peltiä. Ja jos siellä tapuutit kiinni ja törmää puuhun, niin repeytyy vaan toi keula. Joten täytyy saada jotenkin täältä otettua kanssa iskua vastaan. Ja sitten se täytyy tuoda tänne ylös. Tässä on, ja myöskin puskurilla täytyy olla hyvän näköinen. Se on tuotesuunnittelussa yksi ominaisuus on se, että täytyy onnistua tekemään hyvän näköisiä. Ja täytyy olla menevä. Niin mulla on ajatuksena, että mä teen jonkun tämän näköisen raudan tähän näin. Eli tänne taivutettu tyylikäs rauta. Noi renkaathan niiden pitäisi puskea itse jo kampeta tieltä. Et kunhan me saadaan tohon kohti menemään risu, niin sen pitäisi kyllä taittua jo alle. Me tässä todennäköisesti saavutetaan lopputulemana se, että mä teen just sitä pahvipalan kokoisen osan. Jos joskus ihmettelee, että minkä takia jokin on tietyn kokoinen tuote, niin se johtuu ihan vaan siitä, että sattuu olemaan sen kokoinen palane kädessä. Joo, mutta kuitenkin tämän näköinen tämä keula ja sitten tänne sivulevy, mikä tulee taas tänne ylös. Joo, tämä nyt on aika selkeä tämä puskurimuoto. Ja jos se taitoisi lähtee tuossa sivusta, niin noi päädyt voi mennä aika vapaasti, niin suunnitellaan tänne sivulle tuleva rauta. Lähdetään sitten suunnittelemaan. Mä en viitin tuhota mun hienoa isoa rautaa, vaan tehdään tällaisella pienemmällä raudalla tämä sivuraudasuunnittelu. Eli tässä on ajatuksena se, että tehdään tuohon noin. Miten pitkästi täytyy tuoda eteen. Ton tyyppinen taitos, eli tää simuloita se rautaa. Sitten sen jälkeen tosta, kun me haetaan, että missä tosta menee keula,
Ei tässä mä pystyn se tosta, eikä tässä menee niin kuin mitä toi keulan muoto menee. Ja sen jälkeen kun me avataan toi konepeitto, niin sen ei tarvitse avautua maahan asti, mutta kun 45 astetta, niin jos me jatketaan tota muotoa, niin sen jälkeen konepeitto pääsee tuohon taittumaan mukavasti. Sen jälkeen tässä tosta menee toi taitos. Ja se on kauhean näppärä, jos sen pikkasen laittaa tänne alapuolelle, niin saa tähän, kun se tulee pikkasen alapuolelle, niin voi laittaa alaskin tuohon noin kiinni ja sitten se pysyy aika tukevasti. Ja sen jälkeen, jos miettii, että kun kone tulee tuottojunnasta aina törmäys, niin se on kauhean näppärä, jos me saadaan otettua tuolla keulalla isku vastaan. Niin sen jälkeen, jos miettii, että tuohon tekee taitoksen, niin sen jälkeen sen saa tässä keulaan tuettua, että se niinku saa nähdä, no käytetty tulee sitten opettamaan, miten se toimii. Sen jälkeen tällaista sitä niin empimistä koko suunnittelu mulla aina. Ja tuijottaa ja sitten tehdään uudestaan ja katsotaan. Mutta kuitenkin sitten jos tänne jonnekin, niin se kun taittuu tohon, niin tässä tohon vaan tehdään reikä, että tohon tulee kumityyny, mikä tulee ottaa tuon konepeiton vastaan. Joten se voidaan ajatella, että se ei tule auki ihan 45, vaan se menee tota myötä tulee suunnilleen aukeamaan tuosta. Tai nähdään minkä koko nyt kumityyny sinne tyy. Niin sitten voidaan ajatella, että toi linja, niin tohon vähän matala pahvi. Mutta tehdään siitä tuosta varsinaisesta puskurista tehdään tollainen noin. Se olisi, joo, koska no, tässä voidaan ajatella tällä, että tuohon tulee noin. Niin sitten sen jälkeen toi puskuri tehdään siihen tänne taitos. Kaikesta tulee aina paljon vahvempaa kuin taittaa. Et se on niinku kaikkein tehokkain tapa tehdä asiasta, että se ei rämise ja siitä tulee vahva, kun tekee taitoksen. Sitten vaan kaksitaan. Sen jälkeen otetaan teippiä ja laitetaan se tuonne kylkeen kiinni. Mulla maailteippi. Tiedän, että Jeesus-teippi olisi paljon tyylikkäämpi käyttää, mutta siitä jää myös niin älyttömän rumat jäljet, että ei viiti käyttää sitä. Noin, tonne kaipaus. Sen näköinen rauta. Katsotaan sitten sen jälkeen, että miten toi konepeitto aukeaa. Niin, tässä suunnilleen ottaa kumityyni vastaan. Niin, tässä pystyy nämä kaikki huoltokohteet tekemään, vaikka konepeitto olisi paikallaan. Hyvä. Mun suunnittelutavoitteena monesti, eikä mahdollisimman vähän osia, eikä leikataan laaserilla, taivutetaan, tehdään sen jälkeen hitsausuokkeet, missä saa tehdä, ja mahdollisimman vähän osia. Suunnittelussa aika menee oikeasti niiden osamäärään, eikä jos sä teet muutamalla, vaikka monimutkaisemmalla osalla, niin se on yleensä nopeampi suunnitella, kun taas se tekee monesta pikkuosasta kampetta. Ja paljon helpompi tilatakin, jos tilat vaan, vaikka tässä mulla on ajatuksena, että mä saisin tehtyä tämän 3 osaa, joista 2 on vielä toisessa peikuvia, joita mä tarvitsen 2 leikkauspiirustusta. Tästä, mä itse asiassa leikkasin tuosta pahvista ja se soiron, mikä tulee tuohon niin tuon varsinaisen puskuosaan. Mä oon pikkasen epävarma vielä, että onnistuuko mä tekemään tämän niin yksinkertaisesti kuin mä haaveilen. Tai niin hyvän näköistä kuin mä haaveilen. Tässä on oikeastaan 2 muuttujaa, että hyvän näköisen tekeminen on aika paljon työllistävämpää kuin ruman tekeminen. Tietysti kauneus on katsojan silmässä, mutta
jos ainakin itsensä mielestä se on hyvän näköinen, niin monesti ollaan aika pitkällä. Niin aletaan katsoa, että mitä saadaan tehtyä. Taivutuksessa on isona haasteena se, että se on 45 asteen kulma, sitten mä haluan nostaa ylös ja laittaa sivuleikkä. Tässä on aika monta kulmaa, mitä pitäisi hallita. Mutta lähdetään tekemään, että tehdään ekana toi edes jotakin taivutetaan. Niin tehdään ekana toi tää ensimmäinen taivutus. Eikä tästä tää tulee tän näköinen tähän. Tän näköinen mulla ajatuksena, että tää alaspäin menevä pelti, sehän ei ota yhtään tässä konepeittoon kiinni ja muutakaan. Ja sen jälkeen tää ylös tulevan täytyy olla tästä sen verran matala, että se siitä just ihan ei ota tää konepeitto kiinni kumityyni suojaa, mutta siinä on pikkasen saa sitä ylöspäin, sitten on paljon paremman näköinen mun mielestä silleen. Ja sitten sen jälkeen, no ei tästä tehdään nyt tällainen vaikka toinen pääty. Ja sitten sen jälkeen mun täytyy saada, myöskin, että mä tekisin tällaisen vaan suoran, niin se olisi aika paljon helpompi, kun se ei ole äsken niin hyvän näköinen. Niin sen jälkeen me tässä periaatteessa tässähän, jos tästä miettii, jos toi taittuu tonne päin, mutta oikein 40, no joo. Tulette kohta näkee, mitä ihmettä tapahtuukaan. Taivutuksen suunnittelussa on taas ajatuksena se, että no, yleensä mulla tavoitteena se, että kappaleen täytyisi olla just tällainen näin, mihin pystyy ihan rajattoman pitkään tilaa taivuttaa. Aina sitä ei saavuteta. Eli nyt jos katsotte tätä näin, niin tässä lähtee aika komeasti tonne päin. Ja kun toi on tuossa pystyssä, niin hetkonen. Se on aika, koska tässä jos miettii tän näin, että tämä päädyn taivuttaminen, niin nämä on vaakatasosta pystyssä. Niin sen jälkeen, toi tässä aika, joo. Eli periaatteessa tässä näin. Mitäs tästä on aika hyvän näköisen tälleen näin. Mä en ole ihan varma, että onnistuuko se näin hyvin. Että lähteekö toi tosta, noin. Mutta tuohon tulee 45 asteen kulma. Ja toinkin voi tehdä vaikka 45 tai 30. Ehkä 45 vähän paremman näköinen, tulee menevämmän näköinen. Ja sitten sen jälkeen tuohon täytyy, tuohon tehdään tuonne, tämä periaatteessa, tämän voi ajatella silleen, että jos tekisi vain tähän keskelle pelkästään tällaisen, niin silloin tämä kuulisi olla tämän näköinen, ja tämä on vain irto-osa, mikä laitetaan siihen kiinni. Tämä pitää saada vaakatasoon, niin tuohon tulee 95, joten ei taas tänne vaan täytyy tehdä. Mä tein tuon oikeinpäin tosta. No sitten sen jälkeen saadaan tuon aika hyvän näköinen taitos. Tämä me vielä laskee tästä tosta kyllä, mutta noin. Tähän sitten sopiva leveys on siinä, että se menee tonne jompaa kumpaa. Noin. Mutta hetkinen, siitä tuli tosi hieno. Eli nyt meillä on osat. Seuraavaksi me tuossa nappaa ton kännykän, mitan ja otan pikkasen valokuvia tästä näin. Jonka jälkeen mä tiedän, että kun alan suunnittelemaan, niin mun ei tarvitse koko aikaa miettiä päässä, vaan mulla on mittoja aika paljon. Mä käytännössä vaan aloittaa, että mä tän ekana suunnittelen tän kappaleen. Ja sitten sen jälkeen mä teen tähän näin noi kohdistusolakkeet, mikä se tulee oikeaan kohtaan noin. Ja tässäkin kyllä täytyy katsoa, että tekeekin tässä toi, että tää loppuu, tää taitos tosta jo aikaisemmin, jonka jälkeen se kumityyni tuleekin tähän näin. Joo, tehdään siis se. Ei muuta, niin otetaan vähän valokuvia ja seuraava kerrankin tietokonehommia jo. Hienon näköinen tässä kyllä tulee ja toimiva. Nyt on kännykkä ja mitta. Tämä ei tässä kauhean näppärä, että ottaa ekana iso kuva. Ota sagama pois, tai turhaa toi sagama. Noin. Ja sitten sen jälkeen laittaa mitan. Aina laittaa yhteen kohtaan. Ottaa kauempaa kuvaa, että näkee missä on mitta. Ja sitten sen jälkeen ottaa vielä lähempää
tosta kuvan. Sen jälkeen niin kuvia ei ole koskaan tarpeeksi. Eikä niitähän niin kuvia kannattaa ottaa ihan järjettömän paljon. Mä tuun nyt vielä huomaamaan, että voi liian vähän. Mutta tuossa on niin vähän niin kuin perusmitat, kun mä tiedän. Se helpottaa tosi paljon. Sitten sen jälkeen vaikka tosta noin, kyllä mun pitäisi löytyä, mutta otetaan tosta taas kaukaa kuva, mitä kuvataan. Ja sitten sen jälkeen läheltä laittaa vaikka vielä sormen. Eikä tässä vaikka tiedä, että se pitää tulla vähintään 200 ulospäin, joten toi täytyy olla vähintään, no riippuu kulmasta, niin 300 tai niin pitkä toi järpäkkein. Sitten kun muuten kun suunnittelee, niin tulee helposti mieleen, että ei se nyt niin iso voi olla. Mutta sitten jos on ottanut valokuvan ja tietää, että kyllä se niin iso pitää olla, niin kannattaa vaan luottaa sitten siihen valokuvaan ja mittaan. Sitten tähän näin, tässä mä laitan noin. Nyt kohta loppuu kädet kesken, mutta no. Nyt on hieno, kun se kuuluisa kolmas käsi. Valitettavasti sitä ihmisen evoluutio on liian heikko, niin tosta noin katsoo noin. Sitten sen jälkeen, se sai tossa on toi noin, ja sitten mä laitan vielä sormen tohon, että mä näen, että tossa on sarana, mikä pitää saada ohitettua sitten. Niin se on aika hyvä. Tämä mitä mä itse tiedän, se mulla on olemassa. Ja sitten jos on vaikka jotakin ajatuksia, niin tässä yksi on sellainen, että se taivuttaa, niin tällaista taivutusta ei saa tehdä. Tässä kulmasta tulee ruuhkaa, niin tohon täytyy muistaa tehdä sen. Ihan vaan tekee niin ison ympyrän, mikä keventää sen, niin ne kulmat ei osu toisiinsa niin pahasti. Otetaan siitä vielä sitten kuva. Noin. Nyt mulla on hyvä tilanne, kun mulla on mittoja, mulla on osista idea, niin seuraavaksi mennään tietokoneen ääreen ja aletaan piirtelemään osia ja sitten todetaan, että mikä oli, mutta nyt ollaan hyvässä vaiheessa. Nähdään kohta.